No niin. Elikkä siinä on nyt sitten niihin uusiin umpioihin, niin ensinnäkin Xenon polttimot, H7-kanta, elikkä niissä uusissa umpioissa niin H7-kanta. Elikkä siihen ei käänny ne nykyiset Xenonit, mitkä tuossa Mersussa on alun perin. Ja samalla menee tämä pallastit kanssa vaihto. Elikkä tämä on se ratkaisu nyt, miten se suohan toimivasi. Siihen piti vaihtoa kampuspallo, eli kampuspallastit, tämmöiset pallastit, jotka joilla ei tule sitten vikakoodeja. Niin on nämä kampuspallastit, ne vaihdetaan niihin tilalle. Koska se Mersun alkuperäiset, ne mitkä sillä pallastit on, niin niihin ei pysty, niihin jos virittää esimerkiksi nyt vaikka tämän polttimo, tämän H7, niin silloin rupeaa tulemaan vikakoodia, koska se järjestelmä ei tunnista tätä poltinta. Niin sen takia siinä pitää olla kampuspallasti. Se on se ratkaisu, ja niihin umpioihin, mitkä mulla on, niin niihin pystyy swap laittamaan niin tämmöiset polttimot tällä kannalla. Ja sieltä valoliikkeestä, tai sieltä liikkeestä, mistä minä tilasin, niin sieltä ne kertoo tämän ratkaisun ja kertovat, että mitä minun pitää hankkia, että saat ne umpiot asennettu ja homman toimimaan. Ja niihin umpioihin käy sitten myös ne valojen säättää ne korkeiden säätimet, tai se moottori, niin ne käy niihin umpioihin noista alkuperäistä umpioista. Elikkä siinäpä ei ole sen kummasempi, kun tässä jossain vaiheessa sitten sopiva aika kun tullaan, niin asennellaan. Eiköhän niistä sitten video tehdä, kun asennellaan ne uudet umpiot ja polttimot. Polttimot sinne ja näin. Ja ei siinä mitään. Semmoset on nyt hankittu ja mikäs se on se liike? Tuossa mistä minä tilaan se Tunin Desinct. Se on se sama liike, mistä minä tilasin. Mitäs minä siltä viimeksi tilasin? Sitten Tulivesiltä. Vittu, mitä minä edes muista. No niin, ne takalamputhan minä siltä on tilannut kanssa. Elikkä samasta liikkeestä ostanut etulamput ja takalamput ja itse asiassa tuolta en tilasinkohan minä siihen ensin. Vähän eikö tuohon C-Mersuun, niinhän minä taisin sieltä tilata. Ja sitä kaksilauseen Mersuun minä tilasin Kiinasta ne suoraan. Mutta ne on tunin tässäkin palautta tullut ilmeisesti Saksan kautta. Saksasta ne oli muuten ne 102-lausenkin palot, mitkä minä tilasin takalaan, mutta ne on Saksasta. Saksasta ne oli ne. Mutta eikä siinä. Katsotaan sitten kun on se aika, niin asennellaan nämä vehket paikalle ja katsotaan, että miltä ne sitten näytäs. Mulla on tuolla matoutti tuohon aattu. Mersun uudet matoutti. Siinähän on ne kangasmatout. Alakuperäiset. Niin ne kerree kostetta niin paljon, niin tässä on nyt mustat matot. Sillä mustalla teemalla männä, niin siinä on mustat matot. Ja nämä matot on helppo pitää puhtana. Puhtana, että näissä on tämmönen mukava, että mä oon helppo puhistaa. Ne kangasmatot on vittumaiset, kun ne kerree sitä helvetin kostetta niin paljon. Niin. Ja muuten niistä roskoa. Vittu, niihin tarttuu sen kankkaan sen roska kiinni, niin niitä joutuu saatana hinkko imuroimaan jatkuvaa, että ja vaihdetaan tuommoiset mustat matot sitten. Ja nämäkin otin tilasin tuota samasta liikkeestä. Että semmosilla jatketaan. Jokuhan sitä sanoo, että eihän sitä vanhaa aattoa kannata sijoittaa, niin kyllä, minä laitan vanhaan aattoon rahaa, niin tässä on niin pitkällä tämä vanhaan aattoon rahaa, kun se on mieluinen, että
1200 euroa on nyt mennyt kaikkiin. Ja jos lasketaan nyt tummennukset, sitten tuo myllytys ja valot ja kaikki tämmöiset, niin on sekin mänti, mutta pakkohan sitä mielinen on tehdä, että tuota, mielinen sitä aatosta, että sillä on sitten mukava kerrytellä, niin ja se on muuten pieni, tuo on muuten pieni raha loppuunsa, mitä jotkut saattaa pistää tuhansia euroja, että meneekö maltilla laittanut, että maltilla vaan tommosia pikkujuttuja laitellut, valoja viksanut vähän ja vähän maalipintoja ja tuolla ja tuota tuommosia, niin aika pientä. Ja iso asia on siinä, että ne ei ole muuten kenenkään muun rahoja, kun ne on meikäläisen omia rahoja, niin ei pitäis häiritä. Ja sehän on sitten mielipiettä kysymys, että jos ottaa häirittöä se, että miten, mihinkä minä sieltä rahat, niin sillehän minä en voi mitään. Se ei ole sitten minun ongelma ennen. Mutta näin kuvia tunnetaan.